Ollaan live-lähetyksessä Siili Solutionsin tulosjulkistuksesta. Tässä on yhtiön toimitusjohtaja Seppo Kuula mulla haastateltavana. Aloiksi meillä ole katsojia jo vähitellen. Odotellaan hetki aikaa, että meillä tulee vähän katsojia linjoille. Katoitko Seppo kurssireaktiota tulosjulkistukseen? En katsonut, mutta kuulin, että on noussut. Kuulin, että lähti nousuun. Joo. Tämä oli siinä mielessä tiedossa, että aika hyvä raportti ainakin tulossa, kyllä, kun tulosvaroitusta ette joutunut antamaan. Kyllä, joo. Se on totta. Se oli hyvä, jotka luki sun eilisen tekstin, tietenkin se oli hyvin niin kuin analysoitu, että kun ulos tullaan alkuperäisellä haarukalla, vaikka ensimmäisessä halfissa oli ongelmia, niin sen toisen halfin täytyy olla silloin vahva. Se oli hyvin mietitty ja niinhän se oli. Mutta kyllähän me ylitettiin sun toisen halfin odotukset aika lailla joka rivillä. Joo. Alkaako meillä olemaan, Werneri, katsojia kyllä, paikan tämä, päällä? Juu saa just valmiiksi tuon jaan, niin voi hyvä homma. Asia, hyvä homma. Ja tietysti ne, jotka on seuraamassa livenä, niin pystyy sitten ensimmäisenä reagoimaan markkinoilla, jos Sepolta tulee jotain hyvää informaatiota tässä. Mutta aloitetaan. H2-tulos julkaistiin tänään. Hyvät luvut tuli, eikö niin? Kyllä. Se odotukset oli tosiaan korkeat. Mutta kyllä me ylitettiin omatkin odotuksemme. Ja niin kuin kerroin tuossa meidän tulosjulkkarissa, niin ehkä kiittäisin eniten siitä tällaista yrittäjämäistä yhdessä tekemisen kulttuuria. Että vaikka lähdettiin tosiaan, jos näin hiihtokisoja aikaan kuvataan, että niin kuin kaatuen siinä lähtöviivalla vuoteen, niin ei annettu sen lannistaa, vaan sitten hiihdettiin sen verran kovempaa, että tavoitteisiin päästä. Itsellä alkuvuosi oli pikkasen hankalampia ne haasteet, mitä siellä on nyt siis takana. Kyllä. Ne haasteet oli siinä mielessä kipeitä, että me puhuttiin projektihallinnasta, joka kuitenkin on yksi meidän ihan korekompetensseja. Ja tämä nopea kasvu, niin siinä vaan kävi niin, että sen osa-alueen prosessikehitys ei seurannut mukana kasvua. Ja josta seurasi se, että me tehtiin kannattamattomia projekteja ja jopa niin kuin hukattiin rahaa projektitoimituksessa. Ja niin kuin silloin aikaan halfin jälkeen totesinkin, että luottamus on kuitenkin sellainen asia tässä bisneksessä, että jonka päälle kaikki rakennetaan. Se, että jos olet luvannut tehdä jotain, sinun on tehtävä jotain. Tehtävä se, mitä olet luvannut, olipa siitä juridisia sopimusvelvoitteita tai ei. Ja näin me tehtiin. Me tavoittiin hyvänä yrityskansalaisena. Ei meidän olisi ollut välttämättä pakko juridisten velvoitteiden takia niin tehdä, vaan se oli enempäkin niin, että ylpeys kantoi, että asiat tehtiin, mitä oli luvattu. Ilmeisesti tämä vuosi näyttää myös hyvältä ja olette osaajan hankinnassa onnistuneet hyvin ja näkymätkin heijastelee aikamoista optimismia tähän vuoteen, onko näin? Joo. Montako vuotta sä oot meitä seurannut? Oothan sä 2012? Vuotta vaan. Niin justiin. Eli kaikki nämä vuodet, vaikka sitä ei siinä hetkessä ole pystynyt kertoa, niin meillä on siinä vuoden alussa ollut omat haasteet. Joka kerta vuoden alku on ollut niin kuin me on kannettu joku haaste yli. Se on jostakin syystä niin kuin tämä vuoden vaihde on juuri sellainen asia, että mikä on herkkä. Vaikka periaatteessa vuoden alun pitäisi olla aina erittäin hyvä yhtiölle, niin kuin yhtiön kasvun kannalta. Yritykset lähtee uusiin budjetointi. Vanha-aikaiset yritykset, jotka budjetoi tiukkaan vuositasolla, niin lähtee uusiin budjetin ja niin edelleen. Tänä vuonna ei ollut mitään haasteita. Ensimmäisen kerran 5 vuoteen. No 4 vuotena meillä on ollut haasteita, tänä vuonna ei ole. Ja ehkä niin kuin vahvin luku, joka sitä kuvastaa, oli toimista, me puhuttiin rekrytoinnissa. Mehän viime vuonna uudelleen järjesteltiin tämä koko meidän osaamisen hankinta, joka on olennainen osa meidän osaamisen hallintaa. Viime vuonna rekryttiin yli 150 ihmistä. Tänä vuonna, tähän mennessä, me on rekrytty 62. Meillä on aloittanut 62 uutta siiliä. 62 uutta siiliä, vähän enemmän kuin yksi jokainen päivä, mukaan lukien lauantaina sunnuntaina. Joo, hyvä homma. Markkinahan näyttää nyt ilmeisen hyvältä ja se näkyy, että monet teidän sektorin yhtiöt, te mukaan lukien, kasvaa kovaa vauhtia. Onko mitään merkkejä siitä, että markkina voisi hiipua ja oletteko jotenkin varautunut mahdollisesti siihen, että kysyntä joskus lähtisi hiipumaan? Mä tykkään kysymyksestä, vaikka mä en tykkää tästä sektoriajatuksesta. Meillä tulee tästä sektoriajatuksesta samankaltainen kuin tästä kvartteriraportoinnista eri mielestä.
Eli sektori, jos sanotaan se, että meille olennaista on se, että me kyetään toimiin kolmella eri osa-alueella, nitoen ne yhteen, toimiala riippumattomasti ja teknologia riippumattomasti. Missä tulee tämä integraattori, sanoen puhutaan integraattorista, me kyetään integroimaan, me kyetään rakentamaan data-assetin päälle, designia käyttäen, käyttäjäkokemuksia, joilla palveluja kyetään globalisoimaan ja kyetään toimimaan maailman johtavien yrityksien kanssa sillä rintamalla. Siellä on hyviä design-yhtiöitä, siellä on hyviä tech-yhtiöitä, siellä on hyviä data-yhtiöitä, mutta tässä meidän skenessä, jos puhutaan meidän toimialasta, niin osaamismielessä ei ole kuin nämä isot integraattorit, jotka pystyy edes väittävänsä niin kuin edustavansa koko tätä osaamista, niin että ne kykenevät avaimet käteen toimittamaan osaamisen. Ja tämä se avaimet käteen toimittaminen erityisesti uuden palvelun kehittämisessä olennaisena alkuvaiheessa, tässä iteroivassa alussa, jotta sä et rakenna siiloja tällaiseen lean startupin rakentamiseen. Se on niin kuin, tämä on sellainen niin kuin trendi, jota kautta tässä kun sä katsot meitä ja katsot, niin kuin puhut toimialasta tai sektorista, niin ihan samalla tavalla kuin digitalisaatio rikkoo toimialarajoja, pankki, siellä nyt on OP:lla on sairaalaa, siellä nyt on niin kuin monta muuta hyvää esimerkkiä, miten toimialarajat rikkoutuu, Niin se rikkoo tässä meidänkin puolella. Ei ole, niin markkinoinnin ja IT-rajahan rikkoutui jo hyvän aikaa sitten. Miten sä erotat, niin kuin, me puhuttiin yhden markkinoinnin profan kanssa siitä niin kuin lehtihaastatteluun, että kuinka paljon markkinoinnista niin kuin on digitaalista ja kuinka paljon ei. Ja sitä, niitä ei voi enää erottaa toista, ne on vain samaa. Ja designissa niin kuin eri design-tekemiset, mikä on digitaalinen design, mikä liittyykin sitten niin kuin palvelumuotoiluun, yleisen palvelumuotoiluun, monikanavaisuuteen. Niin kuin, eli näin ollen periaatteessa sun täytyisi pystyä katsomaan korjayhtiöitä, jotka toimii samankaltaisesti, niiden liiketoimintamalli, mikä on niiden ansaintalogiikka, mikä on niiden kehityspolku, pystyykö ne niin kuin esimerkiksi sitä palvelua tehostaa, niin kuin nyt me puhuttiin tuolla ylhäällä, näistä komponenteista, komponenttitekemisellä, jolloin se ei enää olekaan pelkästään tämän material-based-tekemistä, vaan siellä on osaamisen niin kuin hallintaan perustuvaa komponenttitoimittamista seassa. Ja niin edelleen. Eli mä en ole huolissani, niin kuin sanoin tuolla ylhäällä, kilpailusta enkä markkinasta niin kauan kuin me kyetään koko ajan jatkaa eteenpäin, mutta ei tässä kestä niin kuin paikalle. Voisiko sanoa tiivistetysti, että te ette ole pelkkä design ja deva ja tekkiresurssitoimittaja, vaan paljon enemmän. Kyllä. Mä olen tätä robotiikka, mistä puhuttiin ylhäällä. Se on meillä voimakkaasti kasvava osa-alue, ohjelmistorobotiikka. Taas niin kuin automotiiveissa halutaan kytkeä luova kone siihen. Nähdään luovan koneen ratkaiseva robotiikka tulevaisuuden yritystietojärjestelmien taustana ja niin edelleen. Että kaikki nämä asiat liittyy yhteen. Jos mä saan sektorista vielä vähän puhua, niin nyt on paljon pöhinää. Paljon yhtiöitä ilmoittaa listautuvansa, yrityskauppoja. Mistä se sun mielestä kertoo, että on näin paljon aktiviteettia? Ja tekin olette aktiivisesti etitte yritysostokohteita. Etitä. Eli kysyntää on. Ja myöskin toi, jos ajatellaan esimerkiksi niin kuin ideanin ostoa käppärille, oli samanlainen kuin Furyn osto Akselle, tämähän on sama liike, mikä me tehtiin 2011-2012. Me oltiin niin kuin pieniä ketteriä, me nähtiin, mihin tämä maailma menee. Me tehtiin nämä asiat silloin, me rakennettiin osaamispohja, jolloin me kyettiin vastaamaan tuohon kysyntään. Nyt sitten Accenture 2 vuotta myöhemmin, Käppäri 4 vuotta myöhemmin, herää tähän samaan tarpeeseen. Ja isot vanhat integraattorit, niin ne joutuu kokonaistarvon vuoksi hakemaan sitä luovaa tekemistä, ketterää luovaa tekemistä. Se on niin kuin yksi trendi. Toinen on se, että pienet tekijät listautuu. Markkinassa on kysyntää osaamiselle. Ja ehkä niin kuin vielä niin, että nämä isot asiakasyritykset ja yritykset ylipäätänsä on ymmärtänyt sen, että digitalisaatio ei ole projekti, vaan tämä on prosessi. Tämä ei lopu koskaan. Tämä vaan etenee. Ja näin ollen on lähdetty myöskin niin kuin hankkimaan itselle voimakkaasti tämän puolen osalta. Hyvä homma. Kiitokset Seppo haastattelusta. Kiitos. Siilille menestystä. Kiitos. Alkaneelle vuodelle. Kuin myös Indoreissa. Kiitos. Kiitos. Mä siirryn tästä pureskelemaan teidän numeroita tarkemmin. Hyvä. Kiitti.